Joo, äsken jäi kesken. Jari Jalonen on meillä vastaamassa äänentoistolaitteista ja hän on ollut melkein aina. Ja se on äärimmäisen tärkeää näissä hommissa, että kuulette kuitenkin melkein joka kolkkaan täällä niin nämä meidän selostukset, mitä täältä tapahtuu. Ja pian tulee väliaika. Ainakin yksi veto on vielä. Vedäätkö nokittaa niin paljon? Joo, nyt täytyy sanoa kyllä tommonen asia, mikä on ihan